Welche Hallo Leute, das ist der YouTube. Moin, ich sehe das jetzt eben. Bulle, sie ist angeschert und ich glaube, ich kann nicht wollen, wie geht der? Siis tuu ihan perusrunnaskapä, me ei vaikka nettisivuilla. Miten sinne pääsee? Mitä pitää kirjoittaa ja mihin? Siis, onks sulla käyttäjä runnaskapessa? Ei, mulla lukee, mä oon nyt sivuilmassa www.runnaskapä. No nyt rekisteröin sinne ja sitten... Tai en oo paskat, en mä ehkä pelaa tätä paskaa. On kana. Mustekala pippeli. Mulla on semmonen, tiedätkö, semmonen pitkä ja jäykkä. Laatu koko, kyllä. Pippelipoika. Ei vitsi, oli ebin. Mut hei, nyt mä sanon. Niin sanon, että mä pelasin joskus keskellä yötä tuota CSGOta. Niin, siellä oli semmonen pelaaja kuin Musta Leka. Ja mä varmaan 2 tuntia, mä sanoin koko ajan, että mustekala. Ja ne yritti hokea joka chatissa, että se on Musta Leka. Ja mä en vaan ymmärtänyt, että mies se on Musta Leka. Sitten mä tajuin joskus 2 tunnin päästä, ei kun kato, joo. Spaceball. Vittu. Vittu. Kolmikas vittu. Saaks tiimii rahaa puhelimella? Mulla on kylmä. Tuuks mä lämmittää? Mulla on Kerbal Space Program. Se on aika herbad. Kerbal Ballad, mikä? Itse asiassa mä niin joskus mä sain Sporen mun serkunta ilmaiseksi. 2 C kutittaa, pitää niin, raapia. Niin, sanon, että levynä. Ja sit mä ostin siihen lisäosan levyllä, niin 5 €. Minkä lisäosa? Mikä se on Galactic Adventuressa, galaksissa kuhisee tai se. Ehkä mä venän nyt. Paljonkohan tässä on sitä kossua? Tässä on varmaan shottilasillinen sitä kossua tässäkin määrässä. Ei vittu, Call of Duty Coast vaan 30. Sä et saa puhelimella palveluita.